Kyllä mä todellakin diikkaan tosta levystä. Eilen soitin yhdelle friendille kaksi uutta biisiä mun läppäriltä, niin mun friendi alkoi itkeä ja halas mua. Oli niin kuin mieletön tehdä tää levy, mutta mä niin kuin tavallaan tosiaan varoituksen sana myös muille, että niin kuin nyt tulee sellaista jotain, mitä ei ole koskaan aikaisemmin tullut. Nyt tulee niin kuin deepia shittia. Kuulostaa ehkä aika koki läpältä, mutta aika ankea olisi tehdä musaa, jos ei ole rikkaisesti jäljestä, mitä on tullut tehty. Tämä on niin paras levy, mitä me ollaan ikinä tehty, ihan iisisti. Ja nämä biisit on niin helvetin hyviä, että ei siksi tämä ole ikinä ollut näin hyvä. Meni 22 vuotta, mutta tossa on se levy ja siellä leipää. Olkaa hyvä. X.